jos joukkue on lististä vajaa vai eivätkö ole. Tässä ei ole mitään. Jos yleisössä on paljon puhurtia ja taas mennään. Ritari, joka ei toki ole ehkä se meidän alkuperäinen mustaritari, joka tällä hetkellä ei ole 100 anteessa joukkoissa ottelemassa. Mutta paikalla on myös OMC valkoinen ritari valkoista sulassa. Siihen ei saa lyödä, mutta jos jollain henkilöllä on saalitulla alueella pankkarointia, niin mikään ei estä lyömästä tähän kohtaan. Ja enemmän siiraamat erikseen ja puhuttavat erikseen. minä, joka on tehty samalla sen 10 vuotta. Niin, todellakin. Joo. Niin, se on niin laajoista havataan. Tää on jo makea. Sen Peter nam requiem, sen Peter nam requiem. Pie Jeesu, Domine. Pie Jeesu, Domine. Dona eris. Hevonen tosiaan tekee niin kuin näitä ihan ensimmäisiä kertoja. Hän on vähän harjoitellut, mutta ei kovin paljon vielä. Kierrät mut tuolta puolelta. Ja pääset sinne päätytolpallekin. Jos te huomaatte, niin tuo hevonen... Tätä mä koitin miettiä, että se oli tämmöinen
kaukana on ja näin, mutta nyt on niinku yksi kortti pidemmällä, mutta kyllä se niin menee, mutta sitten voi olisi voinut muistaa. Välttämättä tosi nätisti. Sen, mistä on suora QR-koodi, kun haluatte ilmoittautua starttileirille. Ja tosiaan, jos kysymyksiä on, niin niitä voidaan myös tähän teillekin vastaavaksi ottaa. Mutta myös tuolta infoteltalta tosiaan saa henkilökohtaisesti.